Moikka. Morjesta. No terve. Ota ihan chillisti hetken. No vittu, minähän on niin chilli kuin voipi vaan olla. Vää. Ota sultakin ton pistoolin tosta myötä. Joo, holaa vaan porukalle. Mikäs täällä on pössissä? Kuulemma pakollista, koska näitä kavereita kuulemma oltiin ottamassa kiinni. En tiedä, mä epäilen, että... Mä voin toimittaa vaikka tainnuttuneen poliisin tuosta sinne. Se sai vähän haikkua. Ja täällä on yksi poliisi on maassa ilmeisesti. Onko se hakaat? Haikus, juu. Se on tai hieronta löyty niskaa ilmeisesti takkaan. No pitäis. Mä voin viedä sen tohonkin sanoa, ettei nyt pelaa. Ei, mä kaadittu. Paras vähän siitä. Miksi? No mikä helvetin meistäkin täällä nyt on? Mitä vittua sinä teet? Saisko korjausta lisää kameraa? Ei mitään. Saisko korjausta, kun täällä on aseus? Okei. Okei. Ei kai siinä mitään. Mikä vittu sua vaivaa? Mene sille saatanan kikoottimella se helvettiin. Ok, mä lähden mennä sit. Oo, mä lähden tähän vielä kuule. Pysyt siinä, sit ei mitään. No, kun meillä on kaksi tässä. Ottaa nyt ne autot ja lähtee vittuun täältä. Hei, aseukot ja akaat, niin ottakaa ne teidän aseet ja kikoottimet ja muuta, niin pannukaa helvettiin käsky tuolta. Voitte lähteä. Kiitos. No niin. Joo, meillä on tiksalla tuolla yhtä autoa. Ei, se on paskana. Tänne yhtä autoa teille takavarikoitaks valitettavasti. Et sit kun tuo auto on korjattu, niin voidaan lähteä. Joo, mutta kun, siis lupa oli vaan, että voitte pannua helvettiin. Osaako sehän osata ajattaa? Tässä oli vähän ideanakin, että mä en tiedä mikä... Niin, kyllä, jep. No, mikä sulla nyt on? Onko sulle tullut joku uhma? Meidän vittu käteen saatan. Älä vittu tule mulle, kun mä ammun sut kohta. Älä ammu, älä. Vittu älä. Täältä. Perkele mun vittuun täältä. Uhma ikä. Pestä. Mikä vitu apinafestivaali tästä nyt on tullut? Missä sinä sanot, että se Allu ex-muija on töissä? Käykää se lafka nyt oli, se oli tuo eksotikki. Se on auki nyt. Eikä se siellä ollun. Minä mietin, minä haluaisin senkki susta kuulla sen koko storin, mitä vittu sulla oikein tapahtuu. Minkä näköinen eukko se on? Tai kysytään näinpä, että onko sillä muita naisia töissä kuin se? Nyt kysyt kyllä niin vaikean kysymyksen, että en osaa vastata. Mikä sen nimi oli? Korra? Joo. Jos se on vaihtunut sukunimeen takaisin, niin jääköhän vittu se nyt oli. Olisiko se... No en uskalla sanoa, kun en muista, mikä se okay. Sukunimi nyt oli alakuperältään, mutta... Okei, okay, selvä. Minä voisin lähteä sillä pipahtamaan, minä suotan sulle sitten sen jälkeen. Joo. Ja sitten tällä. No niin. Minä varmaan ajelen palettoon tuossa kohtaa. Joo, minä soitan heti, kun pääsen sieltä sille. Yes. Hei, vähän parkkeera. Tää on työntekijöiden parkkipaikki. Mihinkäs mä otan pyöriin? No joko ulos tai tonne sivummalle. No päivä. Mitä se on? No päivä. Teillä on töissä semmonen naishenkilö kuin Kora. Minä en tiedä. Sä oot töissä täällä, mutta sä Niin, mä oon vaan töissä täällä. Minä en
noista... Mä vaan teen töitä, mä saan rahaa, mä saan elämäni kuntoon. No ymmärrän sinä olleen joo. En minäkään kaikkia työkavereita ne tunne. Viino. Mitä onks sulle jotain asiaa sille? Mä no joo, ois. Ei ku ois asiaa joo tosiaan, mutta. Joo. Siis on se mekaanikko, mikä tärkeä kävi sun pyörimässä. Joo, terve. Sulla oli silloin keppi, onko lonkka jo parempi vai miten se? On se vähän parempi. No se on erittäin hyvä. Ei tarvi keppiä enää. No se on erittäin hyvä. Mikä sinä oli sinä lonkassa silloin? Ei, se oli vaan jumittunut. Se piti vähän verrytellä ja... Niin, että se lähti sillä sitten jo. Joo, en ollut verrytellyt tarpeeksi. Aivan. Kyllä nyt niinku... Siihen tuli joku johtaja. Joo, se on. Onko se tämän firman johtaja? Ei ole tämän firman johtaja. Niin, että joku muu firman johtaja. No joo, melkein. Se on melkein kaupungin johtaja. No jumalalla, iso herrasta. Oh, tää on tosi iso herra. Joo. On niin rikas, että sillä on tukkakin nahka. Ai. Oho, säkin taidat olla niin rikas, että tukkakin on nahka. No en kyllä oo, mutta... Aa, mutta tukka on vaan nahka. Joo, kyllä. Pitäähän sitä nyt jossain olla nahka. Niin hyvä se on sentään. Joo. Tää takista nyt en oo varma, että onko keino nahka vaan koo ajan ajettu. No, mutta se riittää, että se näyttää nahalle. No kyllä. Tää kaveri joku mansikan poimia ihan selkeästi. Minä? Niin. Ei, en tiedä. En oo mansikalla poiminut. Joo. No mansikan maistelija. Joo, MK-koulutuksella töissä. Okei. Okay. Eiku vaatte niinku... Vaatteet on tuo pulkkahillo vai mitä se on? Ei, ihan ojutta. En osa sanoa. Selvä. Mitäs sä? Ei mitään, tuli ehtimään tiettyä henkilöä, mutta kun ajateltä nyt oikein tukkaan tiedä yhtä mitään mistään. Joo. Tunnet sinä tältä henkilökuntaa? Tunne. Onko tällä töissä, tai siis täällä on töissä joku kora, niin... Tuolla, tuo minun automaalla. Jaa, se on tuo. No se tuopi tuo sen takaisin kohta, niin kysellä se sitten. No mie voi kysellä sen. Työrauhassa. Joo, kyllä, annetta ehdottomasti. Ei, mulla on vaan haluu keskustella hänen kanssaan asioista. Niin, kyllä. Se on tuota kora. Joo, halo. Morjesta, ehitkö jo kauas? Pohjoisissa. Perkele. Me mietit, että olisi ihan hyvä pittu jemmata meikillä se henkkarit jonnekin. Jemmata? Niin. Minä käyn heittäneet tuonne jonnekin, mitä ne sitten matkaa vittu ja annan ne sulle vähäksi aikaa sitten haltu. Okay. Moi. Yes, moi. Joo, meillä oli tossa yhtiökokous ensimmäistä yhtään puoleen vuotteen, niin kesken justiinsa pitää toi yhden lähtee poikkeen, niin piti nyt hoitaa nopeesti, niin... Aa, joo, anteeksi puhelusta, mutta en keskeyttänyt. Eikä tässä sä kyselit? Neitiä, oliko se koraa? No ei, kyllähän noin, ettei oo kohan työskennellyt meillä pitkään aikaa. Joo. No niin, sitten näytellä puhuu paskaa täällä. Mitenkä niin? Niin mulle osoitettiinko se sitä henkilöä, että tuo on kora? Mitä kukaan mukaan osoittanut? No... Asiakas, mikä tässä hetki sitten oli? Niin, asiakkaathan sytittää meidän henkilöstä ylivoimaisesti parhaiten täällä. Okei. No mistä sitä kyseistä henkilöä sitten kannattaisi käydä hakemassa? No, en tiedä, en oo kuullut hänestä pitkään aikaa. Mutta mitä asiaa sulla silleen? Ei, olisin vaan kysynyt muutaman asian, mutta... No, veikkaan, että jos mulle sanot, niin mie voin välittää viesti hälle, jos joskus satun näkemään tai laittaa viesti. Mä oon laittanut hälle viestiä viimeksi. Kaksi viikkoa sitten on kysellyt, että missä menee, mutta ei ole vielä vastannut. Joo. Ei, kyllä minä saan sen selville muuta kautta, että missä se viipettä. Jes, ei kun illan jatkoja. Älä lämminkä. Mitä helppo? Mikä ukko sä oot?
Ja sanohan nyt. Loserit, saatana. Onko tällä sideharsua tai muuta? Minua on ammuttu. Antakaa sideharsua pitu äkkiä. No meikä heittää tuota. Missä pitus? Ai saatana. Niin se ammuttu. Mitäs sulla on käy? Minua ammutti yks laki jollain pistoolilla vittu tuonne saatanan jalkaan. Ai saatana. Ai. Eiks 40 oo kenttis? Katoks sä vähän sitä jalkaa? Onks se kuinka kipeä? No onhan se vittu kipeä, katso niin. Kun tuonne taakse osu. Juu, käy vaan istumaan. Et jaksa seistä. Mä avaan yks... tätä vähän sidettä, minkä saa. Joo, yks pati siihen osuu. Tarviiks jotain puranaa? No mielellään, kiitos. Kiitos. Saatko sä sanoo, kuka sua ampuu? No kyllä minä tiedän, kuka minua ampuu. Ihmettelen hyvin vakaasti, että miksi. Mä vähän totta surautan sinne puhistusainetta, niin saattaa vähän kirvellä, että älä huua. Joo, en on se minua ennenkin ammuttu. Oli vähän niinku ammatin varjopuolia joskus. Edellisen ammatin siis. Minä on mekaanikko nykyisin. No. Niin kuka sua oikein ampunut? En minä tiedä, kehtaako minä kertoa. Ymmärrät, että se helpottaa tosi paljon tilannetta. Voit jo onneksi mennä kokonaan lävitse, niin totta ei tarvi sen alkaa operoimaan. Oh, hyvä. Saattaa tosiaan olla aika kipeä nyt pari päivää, syöstelen käydä vielä tarkemmin lääkärissä. Joo, pitää käydä heti kun niitä on töissä. Niin minkä takia, kuka se on nyt oikein ampunut? No siis yks äijä rupes vittu hakkaamaan satana meikäläistä ja minä annoin sille turpaan sitten kutkulle ja... Sitten ne vittu joku niistä ampui minua ja minä lähdin pyörällä hatkaan. Se ammuttiin tää lentokentällä vai? Ei ammuttu täällä. Kerjäsin ajaa tänne karkku. Missä se oikein ammuttu? Kuinka pitkälle sä ehdit ajaa? No sanotaanko näin, että ei oo sillä yli tälle puolelle. Okei. Okay.
Ja kuka sua oikein ampunu? Sä voit kertoa meille kyllä ihan nimeä. En minä nimeä tiedä, mutta kyllä minä tiedän, mitä, missä ne on töissä. Ne kävi heidän työpaikallaan. Niin tossa silloin toisella puolella vai? Moi! Moro! Oot sä tolopillas? No ne vitu autoeksotikin mulkut rupes ampumaan minua vittu. Just. Mä läntisen tässä tallin kohdalla. No, tuolla ei se paikka ole minua vittu, sai yhden vittu luodin vittu reitteen saatana, kun minä olin vaan sillä, että haluan vaan keskustella. Ja ne sanoi, että ei se eukko oo siellä edes töissä, ja sitten minä olin lähössä, ja sitten ne oli, että äläpä lähekkään vielä minnekään, ja sitten ne oli laittamassa ovia lukka, minä jäin oottamaan, niin se ei järvessä vittu hakkaamaan minua, ja minähän annoin sille turppa, ja se jäi. No ei minä sen nimeä jäänyt kysymään, kun se rupes vittu mättämään turppaa satana, niin minä annoin sille... Mies vai nainen? Mies. Ja sitten minä annoin sille, se jää vittu ottamaan lukua, kun minä annoin sille nekku, niin vittu joku niistä ei... Satana työntekijöistä ampui minua satana takareitten kautta pohkeessa. Just. Joo, helvetin hyvää toimintaa vittu. Ai saatana. Ei tää on ensimmäinen kerta, kun minulla ammutaan, mutta... Vittu, kun sen täältä vituttaa. Se on vähän toi eksotikki, on vähän semmonen... Tuntuu olevan hyvin varallinen paikka. En vittu mene enää jalallani kanssa sinne, saatana. No. Ai vittu. Minä soitan sulle kohta. Juu, selvä. No niin, moi. Moi. Joo, se ampumahan vaan tosiaan desinfioitu. Joo, kiitos. Mä oon laittanut siihen siteen ja... Ja autoeksotikin kaverit on sun ampunut vaan. Vittu, sanoinko mä sen ääneen? Kenes kanssa me nyt tässä asioidaan? Lexa. Lexa kuka? Mikkonen. Sen Lexa. Ja mekaanikolla töissä. Joo, kyllä. Miten sä tämmösiä asioita oot nyt päätynyt mekaanikosta käsin? No, on minä sillä... No, en minä itsekään tiiä. Me on itsekin vähän vittu ulalla vittu, että mitä vittua tällä tapahtuu. Hyvä kysymys. Niin, et sä oot vaan menny juttelemaan. Niin, minä menin moikkaamaan yhtä henkilöä sinne, että onko se siellä. Sitten minä olin lähdössä pois, niin sitten laittoi ovet lukkoon. Ja... No, minä just sä kerin sitä oven alta pois, ja sitten sanoin, että äläpä lähde vielä minnekään. Ja sitten se rupesi äijämättämään turpa. Ja minähän annoin sille vittu takaisin. No kyllä minä sen nörskitappelussa voitin, mutta joku vittu niistä ampui sitten. Ketä sä menit sinne tapaamaan? No, olisin semmoista henkilöä halunnut tavata kuin joku Koraa. Ihan vaan keskustelu. En tiiä. Nykyistä sukua, en tiiä sun. Mitäs, minkäs näkös asia sulla oli tälle Koralla? No se nyt ei sinällään kyllä teille kuulu. Ei mulla ole mitään aseita mukana eikä mitään semmoista laitonta. Ei me sitä epäile. Koitetaan vaan selvittää tota mitä on käynyt ja miksi on käynyt. No minäkin ihmettelen tätä, että mitä helvettiä. Ihminen menee sinne kysymään, että onko tällainen ihminen täällä töissä, että haluaisin vaan keskustella, niin vittu sitten, että käpi näin. Niin mitä vittu, minä ihmettelen tätä toimintaa hyvin syvästi. Mun kypärä aurinkolasikki jää sinne. Joo, tää on varmaan sun oma pyörä. On joo. Vittu, onneksi pasin karkkuun, satana. No se on pääasia tässä, että oot kunnossa eikä oo mitään. Muuta ihmeellisempää käy. Aivan perässä sitä, että mie vittu ehtimään toi henkilö vittu ei yks alkaa vittu mättämään vittu turppa. No minähän annoin samalla mitalla takaisin. Sitten joku ampuu. Vittu herkässä tuntuu olevan tuo liipasin sormi vittu täällä. En oikein ymmärrä vittu en yhtään. Joo. Sulle ei niinku minkään näköistä ideat, minkä takia tämmönen olisi tapahtunut.
No ei todella, ei. Ei mitään yhteen sattumia olisi voinut. No ei todellakaan, minä olen muuttanut tänne kaupunkiin vastikkeen. Minä olen mekaanikossa töissä, minä olen tänne vittu yhtään mitään yhtään kellekään. Vaikka mieli olisi tehnyt montakin kertaa. Niin mitä vittua? En ymmärrä vittu yhtään. Osaatko sä ollenkaan sanoa, että kun mä haet otta sun nimeä tältä merikkorekisteriltä, että miksi sitä ei löydy? No osaan. Haluatko sä kertoa tää? No se edellisen ammatin takia. Edellisen ammat. Niin. Minä olen ollut turvallisuusalalla aina töissä, siis sen takia sitä ei löydy. Okei. Mut yleensä jos on mekaanikolla töihin, niin kyllä totta, että meidän normi rikrikistä pitäis. No ei meillä tiedä minun sukunimiä mekaanikossa kuin meidän toimitusjohtaja. No. Kaikki tuntee minut vaituunimellä. No okei. Okay. On tää nyt vittu ihan saatana ihme toimintaa, saatana vittu, että heti vittu ammutaan vittu, tai vedetään turpaa. No. Semmonen pikku kysymys, että minkä näköiset henkilöt suosista ampuja? No en minä halua olla mikä, vasikka. Mutta sen te kuulittekin jo, että vittu vahingossa lipsautin se, että missä ne on töissä. Joku vaaleetukkainen mies minua alkoi hakkaamaan ja sitten minä lähdin sitä pyörällä vittuun. Niin. Sitten siinä yritti vielä joku sinihiuksinen jätkä vittu yritti laittaa potkimaan, kun minä olin pyörällä selässä siellä helvetti ja sit sieltä juosi joku sinipöksyni ja ampui. Okei. Okay. En vittu ymmärrä yhtään vittu että mennään vaan. Olisin halunnut vaan jutella. Täällä ei näköjään ihmisten kanssa voi jutellakaan vittu ilman, että on vittu mutkaa kannussa, satana. No joo. Tää on ihan rauhassa, ei tästä ole enää mitään hätää. Tää rukka sä vittu tommosista ihmisistä. Mitä sanoit? Sanoppa uudelleen. Niin, että tää vastakkainen osapuoli nyt ilmeisesti haluis sut tuomiota tästä pahoinpitelystä. Vastakkainen osapuoli on ilmoittanut teille jostain ja sitten, että haluaa pahoinpitelystä minusta tuomiolle, vaikka ne itse ampu minua. Niin, niin kuin mä sanoin, niin nyt suosittelisin sun mistä, kyllä ihan avoin. Mistä te onko ne teille ollut jo yhteydessä vai? Kai te olette sinne, me laittanut jo sitten partiota vittu ja tutkimaan ne rudinjäljet ja muut kaikki. Mitä? No valitettavasti siihenkään mä en kyllä voi kommentoida. Ei tää jumalauta tällä tappaa me, että no voi minä olla avoin, mut sit lähettää kyllä laitokselle ja me haluaa asiaa ajaa ja mieluummin jos semmosia on kotona, mutta jos ei oo, niin sit mennään ilman. Kyllä. Se on voin olla hyvinkin avoin vittu, jos me vittu ruppee ottaa ilmoitusta minusta tekemään. Totta kai mennään vittu laitokselle. Onko sä valmis myös sitten tunnistamaan näitä vastapuolen? Olen, totta kai. Jos ne on vittu itse ilmoittanut vittu tommosta, niin... Olen. No niin, eikä. Siinä lähdetään asemalle päin. Mennään vaan, mites tuo meikäläisen pyörän? Saatteko te sitä jonnekin jonkun soitettu hakemaan sitä tai jotain muuta? Se nyt ei jättä tähän vittu... Soittaa sille tonne varikolle. No niin, erittäin iso kiitos. Onks tää lukkuus? Saanko minä soittaa? Ei oo. Minä soitan yhden puhelun. Oh, haloja. Halo. Poliisi sanoi, että vastapuoli haluaa tehdä minusta rikosilmoituksen pahoinpitelystä. Niin minä lähden laitokselle kertomaan koko storyn vittu tästä, että mitä tässä tapahtuu. Just. Minä annoin sille yhdelle jätkälle nekkuusen ja sinne se ajattelin omaan lukua, kun se alkoi meikäläistä hakkaamaan. Niin me mennään laitokselle vaan kuulustelua. Joo, selvä. No niin, morjesta. Esmo. Joo, ennen kuin nousta tuohon autoon, mä teen sulle pikasen turvallisuustarkistuksen. Joo, ole hyvä vaan.
mitään terävää tai mitään millä... Ei oo mitään muuta kuin työkalu ja korkeppä ja... Ei pitäis olla sen kummempisempiä. No, ei siellä oo mitään mitään tämmönen, että hyppää vaan takapenkille. Jos kiitos. Oon tän. Tänne. Joo, joo. Voit olla täällä ihan rauhassa ja... Sopiiko mielestä nyt... hetken aikaa? Juu, ei tässä kai mikään kiire ole. No, älä mielellään tiirkoi näitä... En, mulla on mitään tarvetta, ei. No niin, hyvä. Morjesta. Joo, terve. Niin, oliko sulla jotain lisätuntomerkkejä näistä, että... Henkilöistä, jotka oli tehnyt sieltä. Toisella oli vaalea tukka, semmonen sivuilta lyhyt. Sivuilta lyhyt ja päältä semmonen... En voi sanoa taaksepäin liipattu, mutta... Semmonen helvetin... No perkele, joku tsiikkitukka. Sen tyyppinen. No. Siniset pöksyt kertovat, että ovat siellä töissä. Ja teepaita taas olla päällänsä. Toisella jäijällä oli sininen tukka, semmonen vähän samantyyppinen kuin sulla, blondi kaveri. Vähän samantyyppinen ja sitten minun mielestä sillä ampujalla oli kyllä maski naamalla. Sit sieltä tuli joku poliihäntäletti tai joku muu tuli sieltä takaa. Joo. Osaatko sä kuvailla minkälainen maski tää oli? Se oli minun mielestä semmoinen kolmiohuivin tyyppinen. Ja se oli musta? Joo, tai tumma. Joo, okei. Okay. Entä oliko siellä jotain tiettyä hattua päässä vai etkö hiukset vai? En kyllä muista, oliko jotain päähine, että päästä. Siis oli joku päähine. Ja sitten oli näytti olevan, että olisiko laskettanut lasit tai vastaavat päässä. Joo, entä on uuten vaatetus tältä ampujalta. No ei, sen minä kerisin, mitä nyt olan takaa katoin, niin ne samantyyppiset housut, mitä niillä kaikilla oli. Eli autoiks se teki housi? Niin, jos ne... Semmoisit siniset. Niin, kyllä. Joo, näitkö sä sen paitaa, sen ampuja? Tai siis tummakko paita. En kerännyt, niin nopea tilanne oli, että en kerännyt niin tarkkaan kiinnittää huomiota siihen. No niin joo, no niin. Hyvä, että sä oot jotain sanottu. Joo. Palataan taas hetken päästä. Jees, palataan. Heittää sitä vaikka takas. No, joo, tuuks sä Joo. Eteenpäin. Mennään tänne oikealle. Ei tosiaan kattele vaan niitä hetkiä. Ei tarvitse sanoa joo. Mitään. Ja... Selvä. No joo, kyllä. Me ollaan tunnistamassa jotain. Tämä pysy vaan siellä hetkiä. Nuo näyttää ihan meiltä. Nää näyttää ihan meiltä. Oo. No en mä tiedä mitä vittua. Mä siinä seinällä ettei olkaan voi olla vaikka tänne. Joo, ottakaa vaan tosiaan teidän hatut pois hetkeksi. Siis... No, joo. Mitä? Nyt mahtaa niinku... Ai saatana, kiitti. Oliko siellä mitään tutun näköistä? No kaikki oli siellä kyllä, mutta nuo kaksi, mitkä oli niinku täältä päin katsottuna, niin vasemman puolelta ne kaksi, niin ne ei tehnyt minun mielestä mitään. Mutta toi oli se, mikä oli ihan oikealla reunassa täältä päin katsottuna, niin se oli ensimmäinen kaveri, joka alkoi hakkaamaan minua. Ja joo. Sillä oli joku taskulamppu tai joku muu vastaava. Taskulamppu, okei. Okay. Joo. Eikö tää riitä meille? Viedäänkö me hoinpitely? Mut sitä sinitukkasta kaveria, sitä ampuja itsessään ei ollut tossa rivissä. Joo, okei. Okay. Me tehdään 4-5. Lähteeks jokainen hetkeksi miettii tekojaan putkaa? Joka on ollut tässä hakkaamisessa mukana. Niin, no tässä on vähän paha toinen osapuoli. Puoli haluaisi sen, että saadaan
tuomiolle henkilöt. Sitten niin, sä olisit sillä... taas tota, valmis unohtaa koko homma ilmeisesti. Mut sit jos toinen lähtee putkaan, niin sit lähtee molemmat. Niin. Siis tää, mitä ori sitten? Jos tota sä heität tän tohon kuulusteluhuoneeseen vielä hetkeksi, niin jututetaan sitä henkilöä ja päästetään noin 12 luo. Juu, meissä vaikka tähän näin. Joo. Päästetään ne osallisena niin menemään. No niin. Joo, okay. Joo. Tämä mitä nyt tässä puhutaan, niin joo. Tää jää sit ihan meidän väliseksi. Joo. Elikkä tässä nyt todennäköisesti käy niin, että me joudutaan teidät molemmat tällä hetkellä päästämään pois täältä. Joo. Mutta mä lähden selvittämään tän ampujan. Mulla on todennäköinen tieto, kuka se on. Joo. Mä kerään todisteet kasaan ja hän saa sitten sen mukaan, mitä sulle tehnyt. Eli hän ampui sua ihan todistetusti jalka. Kyllä. Ja teillä konstaapelit puolustivat sen luodimille. Aloitan välittömästi konstaapoliisille ja polansille viestiä, että minua ammut. Mä hoisin just hänet. Joo, elikkä mä jos koitan nyt tehdä selvitellä tän. Tää ei nyt ole 100% varma, että tää koskaan selviää tää asia. Mutta mä nyt kaikkeni koitan, että mä löydän sen ampujan, koska se nyt rajaa aika paljon, jos sillä on siniset housut ollut jalalla. No kyllä. Ja se rajaa oikeastaan aika niin kuin tosi paljon. Ja siinä on itse asiassa yksikin pikku mutta. No. Minä ennen tätä episodia kävin piilottamassa minun henkilöllisyystodistukset sinne laatikoiden taakse, mitkä on siitä etupihalta, kun lähdetään heidän ovesta, kun tullaan pihalle ja vasemmalle lähdetään, niin toisessa laatikkoon riviin, niin minun henkilöllistodistuksen. Miksi sä sen sinne oot laittanut? No kun minusta se oli erittäin uhkaavaa käytöstä se, että niin kun minulle sanotaan, että olen menen asiakkaana sinne, niin tota, ne sanoo, että suksi sinä ukko helvettiin. Okei. Okay. Ja kun minä en halua, että ihmiset tietää, kuka minä olen täällä. Mitä sä haluut, että mä haetaan ne pois ampua? No voitte hakea, jos löydätte. Minä en osaa sinne satamaan mennä lähellekään. Niin missä? Ovesta minne? Ovesta, kun tullaan ulos, niin vasemmalle. Toinen laatikko on rivi, on ollut niitä laatikoita, niin se on siellä. Joo. Minne sä haluut, että nää tuodaan? No vaikka minulla. Joo. Ei vaikka haittais, vaikka pitäis tehdä hyvänä, niin koska minä en... Mulla on semmonen sukunimipaine pikkusen tässä kaupungissa. Minä haluan, että minun sukunimi piinaa minua täällä yhtään. Joo, no kyllä me joudutaan ne sulle tuomaan, kun sä joudut ne poliisille aina esittämään. Sitä minä vähän pelkäsinkin. No joo, me nyt päästetään teet molemmat pois täältä. Mä päästän sut tästä ekana. Pääset lähteen tosta, niin kun se toinen kaveri tulee. Joo, hyvä. Tuu vaikka mun perässä. Mä selvittelen tän ja otan yhteyttä. Sitä onko sun puhelinnumero meillä ylhäällä? Minäpä annan se, jos ei ole. Sano, mikä se sun nimi oli? Lexo. Joo, anna vaan. 766. Viiva 0020. Okei. Okay. Jes. Tuu vaan mun mukaan, niin mennä. Joo. Mä lähden hoitamaan. Joo, osaatko sä kävellä tästä varikolla? Joo, osaan. Kiitos. Kiitos paljon. Ei mitään, kiitoksia. Tuu vaan tänne. Joo, mille jos sais kyydin jonnekin, niin nimittäin näyttää vähän siltä, että ne kyttäilleet tulla pihalla. Hyppää vaan takapenkille. Jes, kiitos. Se joku sanoo tumma sininen, niin joku semmonen, onko se Heldioni vai mikä se on?
nyt siellä on sama ajoneuvo piha takana, mikä siellä oli sillä pajallakin pihassa. Tallissa siis. Nyt on jännät tilanteet. Voi! Voi helvetti näitä hulivillä. Katsotaan toi kohta. Mä heitän sen tohon yläkaupungin varikolla. Joo, kiitos. Joo, minä otan tästä äkkiä jonkun ajoneuvon. Noni, jes. Lexo. On hyvää päivää, se on poliisista päivää. Terve. Mä oon sit nää sun henkkari. Sä olet tulla hakeen. Eteläasemalla. Juu, sitähän. Uskottako sinne tullu? Mä oon itekin vasta matkalla sinne. Tuu vaikka siihen jonkin bussiaseman tallin. No niin, minä tuu siihen. Moi. Siinä on se. Jes, iso kiitos. Jes, moi. Hello, my friend. Mitä sitä meidän pihalla juoksi? Ootsä niitä pärikreukkoja? Oon juu. Ootsä se sihteeri? Oon. Satana, mun on pahat tilanteet. Älä nyt perkele päälle aja. No me ei se Jackin kaveri. Niin joo, ootko se leikkuu se paikka? Joo, kyllä. Sä oot jostain kaivettu se Jossu Kiimalaisen numero. Ei mulla sitä. Eli. Joo, kaikki ehtii meikäläistä, niin on vähän paha tilanne. Ketkä kaikki? No, autoeksotikki ainakin. Ja niitten jotkut... No en minä tiedä, mutta autoeksotikki ehtii ainakin. No mitä sä niille tehnyt? No en vittu, sehän sinne auki, kun en oo tehnyt mitään. Mie meni kyselemään korraa vittu sinne pajalle, niin vittu... Joku äijä rupes läpsimään turpaan, niin mie hakkasin sen sitten siellä ja rupes ampumaan. Autoeksotikin tyypit vai? Niin. Niin. Mitä vittu on? No vittu ihan oikeesti, kyllä. No tarttin sen jotenkin apua tai... No tarvii perkele, mutta kun ei tiedä vittu, että mistä mistä apua saa. No minkälaista apua se tarvii? No... No en helvetti tiedä, me tarvii joku... En tiedä, tarviiko tässä asetta vai tarviiko tässä nyt joku kuljetuksen vai mitä vittu miettää. Mitäköhän siitä tulisi, jos sä menisit sinne niin sopimaan? Tai jotain, en mä tiedä. Ei minä voi mennä puhumaan niitten kanssa. Vittu, viimeksi me joudut mennä puhumaan niitten kanssa. Ne yhdellyt ja se hakata ja sitten jälkeen ampuvat. Ja ihan menin ihan rauha omasi haikkeen. Ihan vaan juttelemaan. Niin ei. Heti tulee luotiin. No ihme porukkaa nekin. No ei tuu olevan. Siis ihan oikeesti. Minä en tehnyt yhtään mitään, mutta kun kyseli sitä koraa siellä. Kysyin vaan, että missä se on. Että onko se täällä. Niin sanotaan se, että ei oo täällä. No minkä tähän se rupesi sitten hakkaamaan siinä? No sitten minä sanoin, että no, minä selvitän vähän muuta kautta. Ja sitten ne pyörittivät, että ovet lukkoon. No minä kerisin pyörällä sitä välistä ja laittivat ovet lukkoon. Ja sitten, että, no, sitten rupesi pieksämään yksistä. No miehän hakkasi sen yhden niistä kanveissiin. Ja toinen yritti tulla siihen kaveriksi niitä pieksämään. Pyörä oli välissä, niin se päässyt. Sitten minä ajamaan karkkuun, niin kutia tuli tuonne jalakkaan. Siis ampuks ne ihan sua? Ampu. Osuuko? Osuu. Jalakka. Jaa. On.
Mutta täällä on kaksi eri numeroa. Molemmat on Jossu Kiimalainen. Huutelepa ensimmäinen. Sano se jälkimmäinen numero. Se on 267. 267. Viiva 4251. 4251. Haloi. Kuka siellä? Hyppä. Harvoin mulle soitetaan ja kysytään, kuka täällä on. Jossu. No nyt kuulu. Jos. Halo? Mikä oli sukunimi? Minkähän skämmi tää nyt on? Meitä mikä skämmi on. Kiimalainen. Selvä. Niin? No, velipoika täällä. Juu, ihan rohkeesti vaan. Anteeks? Velipoika täällä, terve. Tää on joku saatana Aleksi. Ei, kyllä ole, ei. Tää on joku skämmi. No ei ole. Ok, viimeksi kun mä kysyin, okei. Okay. Okei. Okay. Voitisko me tavata jossain? Tää nyt tähän vitu hazardia. Niin on. Ei minustakin. Vaikka? On vähän tilanne päällänsä tässä. No joo. Mitä vittua? Pääset sinä yksin johonkin. En kyllä mieluiten yksin. No voit ottaa jonkun luotettavan ystävän mukaan. Joo. Joo. Missä? Mulle nyt on ihan se ja sama. Mulla on pikku homma tässä kesken. Tai, joo. Joo, niin jos mä pistän vaikka kepsin tai... No, laita kepsi. Jos minä on hengissä vielä siihen aikaan. Okei. Joo. Jes, no niin, moi. No moi. Joku sinä keksit paikan. No siis en oo kerennyt vielä miettiä, kun mä teen pikku bisneksiä, niin mun pitää ajaa vähän saarta ympäri. No, sano nyt joku paikka, missä mä nyt viitottaa. No pirun hyvä heittää. Mies otan ihan kohta, kun mun pitää soppi hinnat. No, suunnilleen kaupungin osa. No siis varmaan joku ei tiedä, kun mä nyt sinne kuitenkin. No niin, se leivä. Joo, moi. Moi. Kohta soittaa, sillä ei ottaa bisneksiä menossa. Joo. No. Ei hevon vittu, mikä operaatio. Ei sun tehtävä ole mitään muuta varmista kuin se, että jos joku ampuu meikälästä tai jotain muuta, niin ilmoita sitten Jackille, mitä on käynyt. Selvähän. Moi. Ennen kuin mitään enempää puhun, niin minä kyllä vaadin niin jonkinnäköisiä henkkareita tai jotain. Mun henkkarit on piilossa. Piilossa? Kyllä.
Niin, eli se voi olla kuka vaan meikäläinen, joka vaikka... Vai joku... psykopaatti. No, kysypä jotain kyssäriltä, mitä voisin olettaa tietäväni. No, minä tiedän sen, että meillä on meidän... ex-muijan nimi, Koro. Niin. Mistä sä tiedät asioita? Minä olen selvitellyt asioita aika paljon. Okei. Esim. Allu vanhalta kaverilta, eli Allu Kersolaisilta. Kiki. Mitä sä meidän sitten tehdä niinku täällä? No, minä nyt ottelin selvittää ensin asioita, mutta sitä asioiden selvittäminen menee aina sille, että saapii luotia perseeseen, niin enpä tiedä oikeastaan. Ja sitten toittaa kyllä selvitellä. Sen minä tiedän, että meillä on eri mutsit, mutta sama faija. Joo, se on pappakiimalainen kyllä ollut ehtiväinen to säkkiensä kanssa. No, ukko on ukko. Sen ei pitänyt puhua minunkaan minun olemassaolosta yhtään mitään yhtään kellekään. Kyllähän se jotain silloin, mutta sinäkin hän voisi... Niin. Kauan sä oot nyt pyörinyt täällä? Muutaman viikon. No mitä vittua sä oot tehnyt täällä? Mä oon mekaanikossa töissä. Okei. Ja jonkun verran noitten teetän porukan kanssa. Okei. Sitten menin tuonne auton Exotikille selvittämään, kuulin, että siellä on se Allu ex-muija. Mä menin sinne ja yksi asiakas sanoi, että tuollahan tuo Korra on. Menin kyselemään, niin sanoi, että suksi sinä ajaa vittuu siitä, sanoi joku mieshenkilö, että hän on palaveri kesken. Minä sanoin, että selvä anteeksi, että minä menin odottamaan siihen. Sitten sanovat, että se Korra ei ole siellä töissä ollut pitkään aikaa, että hänkin on yrittänyt sitä tavoitella. Minä sanoin, että selvä, minä selvitän muuta kautta, hyppäsin pyörän selkeä lähin ajamaan. Yrittävät laittaa oven lukkoon, kertaisin pyörän kanssa alta pois. Sitten sanovat, että autopas ei vähän. Minä sanoin, että selvä, tarvitsisi pakkaamaan meikäläistä turpaa. Minä pieksin sen sinne pihamaalle. Sitten tuli toinen äijä, joka rupesi hakkaamaan meikäläistä uudelleen. Pyörä oli onneksi välissä ja pääsi ajamaan karkuun. Sitten oli luoti perseensä. Niin. Ihan vaan sen takia, että tosiaan halunnut jutella ja selvittää asioita. Ei yhtään mitään muuta. Mitä sinä ajattelet, että minä teen? Tai mitä sinä minusta niinku haluat? Tai niinku... Minä haluaisin kuulla sen tarinan, että mitä vittua tällä on oikein tapahtunut. Joo, no se onkin varmaan vähän pitkä tarina. No mulla on aika. Minä olen kuullut jotakin, että joku Pasi ja joku Eija on tappanut Allu. En minä sillä tautta ala, että minä olisin jotain kostofiiliksillä. Että olisin jollain kostofiiliksillä, minä en ole sen takia täällä. Ei, mutta mitä kuuluu? Että joku Pasi ja Eija olisi ampunut Allu. Aa. Ja tämä on kuulemma varma tieto. No vittu. No en oo minä kuullut aiemmin. No nyt ehkäpä kuulit. Onks näitä jotain sulle tuttuja vai? No kai noi kaikki nyt tietää nuo. Tää aika joka pyörii vähän enemmän kaupungissa pyörinyt, niin tietää. Niin joo. No mitä ne oikein touhuu vai täällä? No siis mun täytyy sanoa, että ihan suoraan mä et osaa sanoa, mitä ne touhuaa täällä. Okei. Okay. Tää on nyt perkeleen paha. Mä en ymmärrä, mistä sä oot niinku saanut muka tietää. On sinut vai? No, minutkin ja ylipäätään asioita. Minun kaveri on jossain tuolla kyttäilemässä. Okei. Okay. Se hoitetaan asia. Okei. Okay. Noi ei ole kyllä minun kaverilta nuo, ketä sieltä nyt tulee. Joo, mutta sä halusit kysymyksiä, niin nyt varmaan saat.
Ketähän vittuja ne nämä nyt sitten vittu on? No, tää on varmaan kysymyksiä ja vastauksia tuolta.